pääasiallinen tehtävä on semmoinen osuuskuntamallin ilosanoman levittäminen hanketyön kautta, mutta totta kai työhön kuuluu myös muuta. Osuuskuntahankkeessa on osuuskuntainfoja, infojen järjestämistä, osuuskuntavalmennusten koordinoimista ja teen erilaisia selvityshommia. Tämä on siis se pääasiallinen työ, tämä hanketyö, mutta totta kai sitä työhöni Vamlasissa kuuluu myös muuta. Kun minua katsoo, niin voi olla, että tuntuu, että olenko minä kuurosokea. Mutta kuurosokea sana itse asiassa tarkoittaa ihmistä, jolla voi olla kuulon ja näön jäänteitä. Työpaikkaa vammani takia on mukautettu vain periaatteessa sillä tavalla, että sain uuden työkoneen. Valaistusta ei ole tarvinnut muuttaa, se on ollut riittävä jo ennen kuin tulin tänne. Itse käytän tulkkipalvelua, se on todella tärkeää työssäni. Tärkeää on myös se, että tulkkipalvelu on ilmaista Suomessa. Suomessa on hyvä tilanne. Ja minulla on itse asiassa 3 päätöstä. Minulla on tulkkipalvelupäätös, kuljetuspalvelupäätös, eli pääsen töihin, koska en voi ajaa autoa kuljetuspalvelun kautta. Ja sitten minulla on henkilökohtaisen avustajan päätös. Silloin kun haen tänne töihin jo, niin tuntui heti, että tämä on kyllä minun näköinen paikka. Jokainen persoona on totta kai yksilö, ja kaikki on oman sävyisiä, oman luonteisia, omia itseään. Jotenkin tuntuu, että ihan kunnia, että saan olla tällaisessa työyhteisössä. Monessa paikassa voi olla, että ajatellaan sillä tavalla, että jos käytetään sana osatyökykyinen, että kaikki vammaiset ovat osatyökykyisiä. Ja siinähän unohdetaan täysin se ihmisen osaaminen ja työtehtävät, että vastaavatko ne toisiaan. Voihan olla esimerkiksi, että olen oma tähän työhöni täysin työkykyinen, mutta johonkin toiseen työhön olisin osatyökykyinen. Rohkeasti väittäisin, että meidän työyhteisön ajatustapa on jotenkin vähän edellä. Me keskitytään siihen osaamiseen täällä, eikä niinkään siihen vammaan.